No niin, tuossa viime yö nukuttiin tuommoisissa noin pienissä campingpodeissa. Siitä onkin hieno video sitten, että se oli aamulla aika hienot maisemat sieltä. Keskeltä ei mitään. Nyt sit tämmöiselle kraaterin päälle kiivetään. Let's go! Siellä campingpodeilla oli sitten myös ainakin ukrainalaisia ja puolalaisia travellereita meidän lisäksi. Ja niiden kanssa, kun Poreammessa istuskeltiin, juteltiin vähän matkasuunnitelmista. Että mitäs täällä Islannissa nyt oikein tehdään ja mistä ketäkin on tullut. Kovasti hän ainakin aluksi kyseenalaisti, että miksi ihmeessä me ollaan niinku Suomessa tultu Islantiin, koska siis meillä on Suomessakin on nämä Northern Lights, mitkä se nyt on suomeksi. Revontulet, kyllä, revontulet on Suomessakin, että miksi me ollaan tultu Islantiin revontuloja katsomaan. En mä tiedä. Siinä sitten seliteltiin heille, että ei me todellakaan tullut tänne vaan revontuloja katsomaan, vaan näitä ihania islantilaisia maisemia. Ja kiipeämään portaita. Ja kiipeämään portaita. Näillä. Kyllä. Koska meillä ei nyt Suomessa ihan näin hienoja vuoria ole, mistään lämpimistä lähteestä puhumattakaan. Oli myös hyvä siinä, kun päästiin autosta puhumaan. Heillä on tietenkin kaikilla nelivedot mukana. Siellä kun sanottiin, että joo, otettiin se halvin Volkswagen Polo etuveto, jolla sillä liikkeellä. Saatiin kyllä aika monta epäilevää katsetta ja pitkä kiusallinen hiljaisuus. Mutta hyvin me nyt haasti. Eikä neliveto ole se, mikä tiellä pitää. Kyllä me eilen oli tämmönen kiinalaispariskunta, heillä oli neliveto kyllä. Mut silti se ei estänyt sitä, että he ajo aika nätisti pöpelikköön. Niin onko nelivedosta todella tai oikeasti mitään hyötyä, en tiedä. Jotain. Oi! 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 Huhhuh. Ja näin päästiin mäkeä alas.
keskelle jotain vuoristokylää. Vähän tsekkaamaan renkaiden ilmanpaineita, koska tultiin tuolta Reykjavikin lämmöstä sen verran kylmään mestaan, että auto ilmoitti yhtäkkiä kesken ajoon, että hei, nyt on ilmanpaineet vähän turhan matalat ajamiseen. Täällä on kyllä kieltämättä kylmä. Mut kyllä tää tästä kohta jatkuu toivon mukaan matka kohti meidän seuraavaa etappia. Okei, mä menen tästä. Me vaan. Näin uuden vuoden aattona tää kylän ainoa Alko on yllättäen aika suosittu paikka. Tää on tosiaan tänään vaan 2 asti auki. Ja täällä pörrää aika paljon autoja ympäriinsä. Kaikki parkkipaikat ihan täynnä. Me jätettiin tonne toiselle parkkipaikalle just sen takia. Ja se kun täällä ei siis ruokapullosta ei saa mitään alkoholia, paitsi holitonta olutta. Joten tää on oikeasti ainoa mesta, mistä täältä saa alkoholia. Yeah. Täällä ei kyllä kaikki oluet on laitettu piilotettu tänne yhden kaupan hyllylle. Nyt on juomat kohdillaan. Löytyy skumppaa ja sitten kun selvitään vielä hengissä autolle, niin hyvä olisi. Mielenkiintoinen juttu, mitä me huomattiin tästä tän niinku pikkukaupungin näistä niinku liikennevaloissa. Niissä on tosiaan siis niissä on sydän niinku tossa punaisen valon kohdalla. Nyt ei näy, kun tossa on auto. Niissä on tosiaan sydän ton punaisen valon kohdalla. Mikä juttu? Kun noi muut on kuitenkin ihan normaaleja. En tiedä. Mystistä. Oli mielenkiintoinen tämmönen vähän niinku kulttuurishokki, kun tultiin tänne näin. Et siis Suomessahan uuden vuoden aattona suuri osa on vielä töissä. Kaupat on ihan normaalisti auki ja näin. Mut ainakin täällä pohjoisessa, niin täällä menee kaikki kaupat kiinni 2 aikaa, 3 aikaa. Paikallinen Alko meni kiinni 2 tai menee kiinni 2. Oltiin uimassa tänään aamulla. Uimahalli meni kiinni 12. Ylipäätänsä mikään ei täällä oikeastaan ole auki enää. Et niinku, ihmiset vaan hiljentyy viettämään uutta vuotta tekemättä yhtään mitään näinpä. Niin sit istutaan ja ollaan tekemättä yhtään mitään. Tehdään ruokaa, koska täällä sataa niin paljon, että ei täällä oikein voi mihinkään uloskaan mennä. Hyvää uutta vuotta. Kello on nyt 20.40 ja tultiin tänne muiden islantilaisten kanssa katsomaan, kun täällä uutena vuotena sytytään kokko. Kyllä, kokko. Ja 20 minuutin päästä pitäisi alkaa raketit kunnolla paukkumaan. Tässä vielä semmonen muutama tunti keskiyöhön ja sitten päästäkin 2020-luvulle. Mikä hostelli? Onko nyt hyvä? Joo. Hän on nälkä. Hän meni syömään. Joo. Meillä on tosiaan täällä hostellilla tämmönen oma hostellikissa täällä vastaanotossa. Ketään muita täällä itse asiassa vastaanotossa ei sitten olekaan. Kissa vastaanotossa. Jep. Ja joo, tänään meillä on tesissä Hakarl, eli
meillä on tässä tämmöistä fermentoitua haita. Tarinan mukaan viikingit kun tuli tänne silloin aikoinaan ja halusi sitten syödä tätä haita, mikä täällä sitten esiintyy. Huomasin siinä äkkiä sitten, että se on myrkyllistä. Ja jotenkin ihmeen kaupalla sitten kun siinä, jos sen hain laittaa maan alle moneksi kuukaudeksi ja sitten nostaa sieltä ulos ja sitten kuivattaa sitä vielä monen kuukausia lisää, siellä tulee syötävää. Mutta tää on vähän niinku Islannin versio Surströmmingistä. Eli tää saattaa haistaa aika pahalle. Mutta kuulevan maku on aika hyvä. Saako? Joo. Ei se on niin paha. Ei se ole niin paha. Ei se on niin paha. Oh, it smells. Yeah. And it smells like pee. You wanna smell? Definitely not as bad as Surströmming that they have in Sweden. Kui sä oot noin paniikissa? Ei tää voi olla mikään paha juttu. Pitäisikö ensin maistaa sitä ilman tuota ruisleipää? No sieltä se idea tuli. Maistetaan ensin ilman ruisleipää. Tähän neuvotaan syömään ruisleivän ja paikallisen paloviinan brenniviinin kanssa. Mutta ei oo enää välttämättä ruisleivää, se vissi oli, että jotkut syö, mutta en tiedä. Ota se. Joo, haisee kyllä todella vahvasti ammoniakille. Okei. Hippis. N, Y, T. Nyt. Make it rain. Sinne meni. You wanna taste? How is it? Not good. Mentira. No, it's not good. No. Jotain tälle jälkikäteen. Toi ei kyllä ollut yhtä niin paha tää, mikä sitä nyt oli, hakaru, mitä esimerkiksi toi Surströmming. Ainoa vaan, kun se laittoi suuhun, oli heti semmonen se niinku täys se ammoniakin maku täytti koko suun. Ja se oli vähän semmonen outo, joka nyt ruisleivän kanssa, onko tää yhtään parempi? Siis tää on herkkuu. Oli se ruisleivän kanssa. Tää on herkkuu. Siis tää niinku... Mikä sun vaivaa? Mikä sun vaivaa? Tää ruisleipä. Tää niinku... Jollain ihme tavalla sitoo sen ammoniakin maun itteensä. Se on jännä sit, kun se on nielastu, niin tulee semmonen niinku tosi raikas. Me vedetään ihan eri kamaa. Kippis. Täällä ruokajuoma on tosiaan aito, ihka alkuperäinen brenniviin, jota on ainakin etiketin mukaan valmistettu vuodesta 1935, kun alkoholin valmistusta laillistettiin.